Se on meissä. 1001 järveä. Lukemattomia kuvankauniita kulmauksia, pirstaileista ainutkertaista saaristoa tai auringonlaskun värjäävä järven selkä kesäillassa. Suomalaiselle vesi on rakas elementti, ja sen äärellä vietetyissä hetkissä elämme mennyttä ja tulevaa. Meidän onni on, että erilaisia vesistöjä täällä todella riittää. Tutkittavaa ja uusia mahdollisuuksia löytyy kaikkialta. Ja siellä, missä on vettä, siellä on kaloja. Niiden maailma on erillään omastamme, ja lajien runsaus ja monimuotoisuus tulee monelle yllätyksenä. Emme kykene vielä vierailemaan avaruudessa, mutta katsoessamme pinnan alle pääsemme kurkistamaan hyvin erilaiseen maailmaan. Huppeluksissa äänet katoavat. Leijumme eteenpäin valtakunnassa, jota me emme hallitse. Tutkiessamme tarkkaan ja katsellessamme hiljaa voimme yllättyä. Rauhassa eteemme lipuu lajinsa valio. Kokenut 10 vuosia vanha kettu. Todellinen suurkala. Koiraskala maltiin tippuu. Karppi, vuoden ensimmäinen suurkalamme. Mutta mikä tekee kalasta juuri nimenomaan suurkala? Jokainen kalastuksesta yhtään kiinnostunut on varmasti joskus kuullut termin kymppihauki. Yli 10 kiloa painava hauki on varmasti jokaisen vapakalastajan unelmasaalis, ja se on jo lajissaan poikkeuksellisen suuri ja harvinainen yksilö. Ja sen löytäminen ja koukuttaminen ei missään nimessä ole itsestäänselvyys. Siksi juuri hauen suurkalaraja on juurikin tämä maaginen 10 kiloa. Myös lähes jokaiselle muulle Suomessa esiintyvälle kalalajille on määritetty suurkalarajat. Raja, jonka ylittävä kala on jo lajinsa nähden poikkeuksellisen suuri ja harvinainen yksilö. Näistä lajeista suurkalarajan ylittävä yksilö meiltä löytyy. Ja alariviltä osa puuttuvista lajeista, jotka meillä on lähivuosien tavoitteenamme. SVK eli Suomen vapaa-ajankalastajien keskusjärjestö ylläpitää suurkalarekisteriä ja sen rinnalla myös vuosittaista suurkalakilpailua. Meillä on suurkaloille 4 eri sarjaa, A, B, C ja D. Siellä on lohikalojen sarja, särkikalojen sarja, petokalojen sarja ja sitten on tämmöinen muiden kalojen sarja. Jokaiselle kalalajille on oma paino ja osalle myös pituusraja. Suurkalarajat on pyritty asettamaan sellaisiksi, että ne on korkeat, mutta ei mahdoton saada. Ne ei välttämättä ole ihan yhtä korkeat kuin ennätyskalarekisterissä, mutta kuitenkin vaativat. Suurkalojen kalastaminen alkoi meilläkin varmasti kymppihauen tavoittelulla. Parhaimpien haukisesonkien kuitenkin päätyttyä kalastusharrastusta haluttiin jatkaa kotijärvillä. Silloin metodiksi siirtyi luonnollisesti perinteinen koho-onginta.
Suomessa särkikalat eivät pääasiallisesti nauti suurta arvostusta kansalaisissamme, mutta meitä kalat kiinnosti lajista riippumatta. Myös erilaisissa särkikaloissa tavoittelimme mahdollisimman suuria yksilöitä. Tässä vaiheessa varmaan ensi kertaa törmäsimmekin SVK:n suurkalarekisteriin. Lähijärveltämme onnistuimme saamaan normaalia isompia sorvia, mutta suurkala jäi vielä uupumaan. Luonnollisesti koitimme oppia, tehdä asioita paremmin ja kokeilla uusia metodeita suurkalasorvan saamiseksi. Sinänsä suurkalojen kalastaminen on aika monipuolista. On pakko perehtyä monen eri lajin kalastamiseen. Se, että saa hauen ja ahvenen, se on jo hyvä alku. Mutta se, että löytää suurkalakokoisen lahnan tai sorvan tai jonkun muun lajin, se vaatii taas uutta opiskelua ja tietämystä sen lajin kalastamisesta. Suurkalojen kalastamiseen on Suomessa tosi hyvät mahdollisuudet. Meillä on paljon erilaisia hienoja vesistöjä. On pitkä pätkä merenrannikkoa, jokia, järviä, lampia. Ja näissä kaikissa elää suurkaloja. SVK-suurkalalistalla on yli 40 eri lajille suurkalaraja. Esimerkiksi hauella suurkalaraja on 10 kiloa. Harjuksella se on kilo, ahvenella kans kilo. Näitä voi käyttää vertailussa siihen, että kuinka suuri on esimerkiksi puolen kilon särki. Särjillä suurkalaraja on puoli kiloa. Mulla on oma haukijenkka on tällä hetkellä 11,6 ja särkijenkka on noin 800 grammaa. Mun mielestä se särki oli paljon isompi kuin se hauki. Nykypäivän kalastus on tullut pitkän matkan takavuosien punavalkokoho-onginnasta. Kalastus ei ole enää pelkästään vain kalapäivä, vaan suurin aika ja vaiva nähdään esivalmisteluissa. Internetin maastokarttoja tutkitaan ahkerasti ja saalisilmoituksia etsitään. Kalapaikalla onkitontti esiruokitaan eli mäskätään, ja pohja puhdistetaan isoimmista oksista ja puurungoista, joihin koukut voisivat helposti jäädä jumiin. Ai kun meni vasemmalle. No. Siihen meni onneksi yksi mäskipallikko vasemmalle. Hetki olla tuossa.
Pitäis saada suoristettua nää hitos siimat. Mä itse tykkään suurkalojen kalastamisessa siitä, että tää on tosi vaihtelevaa. Keväällä voi olla vaikka viikon verran kova säynesesonki. Sen jälkeen alkaakin yhtäkkiä jo kiire, että pitää lähteä kalastamaan haukea. Pian tulee vimpasesonki. Missään välissä ei ehdi kyllästyä, koska koko ajan on uutta tulossa. Koko vuoden oikeastaan on aina joku sesonki päällä. Noniin. Syö sotkus. Voi olla. Peli auki. Onkin hyvä kokoinen. Voi laittaa enkä rikki heti. Tässä on uskottava puntari. Järkyttävän hieno kala. Ai että. Uusi enkkakala itsellekin. Näet on aina siis. Enkko on niin kiva rikko, ei sit pääse mihinkään. Se on aivan mahtava kala. Se on todella hieno yksilö. Ei vitti enempää nyt pitää tässä näitä. Eikä päästä kaveri jatkamaan matkaa. Nyt on kala. Tiukat taistelut. Joo, Se on ihan komeasti. Sä veit tuolla havia kauemmas. ei, mutta se tulee niin syvä nyt. Kyllä tuossa pintan halki. Ei niin iso. On tää niin kiva puha. Ah! Ai. Siellä oli niin jotenkin niinku karvoliinan kamaa ja muuta, että siellä oli niinku tosi kohdallista kamaa. Että kyllä sieltä sai. Se oli parasta. Mutta sit oli niinku oli vähän liian hyvää sellaiselle niinku aloitteelle. Joo. Toi se kaunein hetki suurkaloissa. Päänsä irti. Se jäi vielä hetkeksi siihen. Pienet pajokset masuu, saa tähteet. Mäskit oli aika pitkälti syöty, joka on positiivinen juttu.
Että ihan muutama yksittäinen niin jyvä näkyi tuossa tosi lähellä, mutta Pauli oli käynyt heittämässä eilen niin semmoisen määrän sitä kamaa, mitä 4 kiloa taisi sanoa, että oli heittänyt, ja sanotaan, että ei tosiaan enää ollut, kun puhuttiin muutamasta grammasta, mitä oli jäljellä. Eli jotkut kalat on löytänyt tohon, nyt vaan toivotaan, että ne on lahnoja. Ja että me saadaan nyt niinku varmistettua, että ne mäskille nyt uudestaan eksyisi kaloja ja nimenomaan niitä lahnoja, niin käytetään nyt normaalin ison särikalamäskin nyt lisäksi tämmöstä niin aktivoittajaa, ja nimenomaan tää on nyt suunniteltu lahnaa aktivoimaan. Vähän mansikkaa. Sällinen sanoi myös, että makeudesta siitä ei kannata karsia lahnan kanssa, että mitä vaan ylimakeempi seos, niin sen parempi pitäisi olla. Mielenkiintoista. Nyt se nousee. Nyt nousi kokonaan. Palauks vastarin paikka? Maissi tää. Olit sä ehtinyt heittää vielä mitään mäskiä? Ei, mä olin just enossa heittää vasta. Okei. Se lähti, mä olin just laittamassa vasta niinku vettä tähän mäskiin. Mä tulin tähän rantaan, mä näen sitten, että se koho heiluu. Okei. Laitu taas. Tosiaan laitetaan nyt pelkkää jauhoa mäskiksi tällä kertaa. Aika paljon meni syötävää silloin toissa iltana tänne järven pohjaan. Nyt halutaan nimenomaan vaan, jos kalaa löytää tontille, että ne hajut pitää sen siellä, mutta ei haluta yliruokkia fisuja. Sen takia menee pelkkää jauhoa. Joo. Sen verran mitä tiedetään, että tämän järven lahnakannasta on se, että ne on äärimmäisen vanhoja. Huhu kertoo, että ne on joskus ajat sitten siirretty merestä tähän järveen. Ja lahnat on todennäköisesti reippaasti meitä vanhempia, eli yli 30 vuotta vanhoja kaloja. Niitä ei tosiaan paljon oo. Epäillään, että olisiko semmonen, en mä tiedä, 10–20 isolla lahnaa, niin luultavasti liikkuu parvissa, eli kun yksi saadaan, niin mahikset on saada enemmänkin. Ja nyt toivotaan, että tänään se iso lahnaparvi löytäisi tähän meidän mäskelle. Joo, itse yleensä kyllä aika aktiivisesti mäskäämässä. Tää on niinku ekaa kertaa tänä vuonna nyt paikassa, mihin ollaan mäsketty, missä mä en oo ite mäskennyt vielä. Et nyt pääsee vähän niinku varkain paikalle, niin tavallaan vähän sellainen kutina, että jos jollekin se lahna tänään osuu, niin se on meikäläinen. Et mä en oo vähän niinku ansainnut sitä lahnaa tänään, koska mä en oo nyt tehnyt sitä mäskiduunia. Katsotaan, vähän sellainen pieni luotto, että se voisi olla mun ässä tässä hihassa nyt ja aiheuttaa vähän sellaista kalakatetta muille kavereille, mutta saa nyt nähdä. Mulla, kuten meillä kellään ei ole vielä sitä lahnaa tullut eikä meillä niin paljon. Jani on, tässä on hyvää lahnatreeniä tässä nyt tällä viikolla. Täytyy nyt katsoa miten käy. Aika samalla menetelmillä kaikki vedetään, että kai saa aika loppujen lopuksi arpelipun ostamista on melkein, että kuka sen meistä nyt saa. Muistatko minkä kokoiset on isommat lahnat täältä? Olisiko ne jotain yli 3 kiloa vissiin? Se on, mun mielestä kaikki oli yli 3, mutta oliko jopa yli 4? Mä en tiedä, onko yhtään ollut yli 4, yli niinku... Aika holleille varmaan. Aika holleille varmaan. Vielä nyt ollaan vähän semmoisen vuoden aikaa, että ne vois olla aika isoja. Isommatkin. Onko 2,5 kiloa siis se suurkala? Eikö se ookin? Näppä silleen, että miettii, että tässäkin on kumminkin karppia, niin sillä että kuinka tavallaan jopa tietyllä tapaa vähän pettynyt on, jos nyt tulisi niin kuin 10 kiloinen karppi tai sillä että mitä. Tai niinku ihan any day varmaan jokainen meistä valitsisi niinku sen 3 kilon lahnan sen
up to 15 kilon karpin niin kuin tilalle. Joo, ehdottomasti. Nyt varsinkin kun ollaan yrittää niin lahnaa tai silleen. Niin, se on se mikä puuttuu listasta. Noin 10 vuotta sitten tuli idea siitä, että olisi kiva tietää, kuka on Suomen paras suurkalojen kalastaja. Ruotsin puolella Sportfiskana oli jo pitkään pitänyt Hall of Fame-listaa, jossa listattiin suurkalojen saajat sen perusteella, kuinka monessa eri lajissa oli suurkalaraja ylitetty. Ja päätettiin, että tehdään samanlainen meille. Ja siitä lähtien on sitten Hall of Fame-listaa ylläpidetty. Tällä hetkellä yli 10 lajia on jo useammalla henkilöllä ja kohti 20 lajia mennään aika kovaa vauhtia. Hall of Fameen on listattu kaikki, jotka on saanut enemmän kuin 2 eri suurkalalajia. Hall of Famessa on ainoastaan vavalla saatuja suurkaloja. Mitäs sitten kun sorviikin ongitaan aika paljon, niin kilonen sorva vai 12 kilo hauki? No on toikin helppo. Kyllä mä sen kilosen sorvan valitsen, koska se on ihan sairas kala. Se on sairas kala, niitä ei kyllä ihan hirveästi ole saatu Suomesta. Ja sanotaan yli 12 kilo haukia, niin no mä oon yli 12 kilo hauen saanut parikin kappaletta, mutta tavallaan jo löytyy niitä, mutta vaikka multa ei löytyisi 12 kilo haukea, niin siltikin melkein ehkä valitsisin sen kilosen sorvan. On se suhteessa niin kuin ihan järkyttävä iso kala. Tai suhteessa isompi kala kuin 12 kilo hauki heittämällä. Niin ja mietin, okei, sanotaan, että sun pitäisi lähteä hakemaan kilosta sorvaa, niin mistä sä lähdet hakemaan? Siis ei kukaan tiedä. Ei Suomessa kukaan kalasta, ei oikein tietoa, mistä semmoista voisi saada. Hauki nyt on semmonen, että en mä tiedä, plus 12 kilo haue voi käytännössä saada mistä vaan. Ruutanatkin on saattanut täällä kasvaa. Entäs sitten 2 kilon ruutanan ylitys vai 18 kilon karppi? Toi alkaa olla aika paha jo. Sanotaan, että kyllä mä ehkä tossa vaiheessa valitsin vielä sen karpin. Mut sit jos aletaan puhua 2,5 kilon ruutanasta, niin sit se alkaa kallistua joku ruutanan puolelle. Vaikka ruutana tunnetaankin yhtenä oikukkaimpana onkikalana, silti suurkalarajan ylittävä ruutana sattui meille jopa pienellä tuurilla yllättävänkin helposti. Toki se maaginen 2 kilon raja edelleen kummittelee. Ja vaikka joskus jokin laji nouseekin ehkä odotettua nopeammin, silti useimmin hommat menevät juuri toisinpäin. Tunteja saa antaa paljon, mutta palkkiota ei silti tunnu koskaan tulevan. Lapin yöttömät yöt. Tää kertoo sen, miten kauas me joudutaan kotoa lähteä, että meillä on edes mahdollisuus tavoitella maagista kilon ahvenen eli suurkala-ahvenen rajaa. On varmasti etelässäkin ja lähempänäkin mestoja, mutta ei semmosia, mitä me osattais oikeastaan kalastaa, että me nyt päätettiin Olvin kanssa lähteä vähän noita petokalojen suurkalarajoja tavoittelemaan ja meille ehdottomasti helpoin kombo on Lappi. Ai, hyvä fiilis. Tyynijärvi keskellä yötä. Voiko sitä nätimpää olla? Olisiko eka heiton taikaa tässä mestassa? Ei huonosti ei alkanut kilosen ahvenen etsiminen. Nimittäin eka kala 670 grammaa. Ei paha. Reissun avauskala loi uskon korkealle, maagisen kilon rajan rikkomiseen. Silti lopulta ainoat luvut kotiin vietäviksi oli 200 ahventa
4 kalastuspäivää ja lähes 2000 ajokilometriä. No mites sulla sitten, kumpi on mieluummin 3 kilon lahna vai 13 kilon hauki? Kyllä 3 kilon lahna on vielä semmonen, että mä uskon, että se on enemmän vaan jo tiedettyjen paikkojen niin kuin kellotusta. Mutta 13 kilon hauki on jo semmonen, että mä uskon, että se vaatii vähän enemmän kuin pelkkää kellottamista. Se vaatii ajoitusta, se vaatii myöskin todennäköisesti jopa tällä hetkellä paikkoja. Et kyllä se kallistuu, kyllä 13 kiloa alkaa olla siinä rajoilla. Et sit kyllä niinku... Mutta jos lahnan nostais vaikka 4 kiloa, niin olisiko sit jo vaikeampi? Tai 4,5? Ehkä 5 kiloa olisi mulla se raja. 5 kilon lahna, se alkaa oikeesti olla jo niinku ihan järkyttävä lähtö. Se alkaa olla jo niinku tässä suunnassa karppeikin periaatteessa isompi, kun se on niin korkea. Kyllä. Niin se on jo semmonen, se on sen verran majesteetillinen kala, että sit se on varmaan se 13 kilon hauenkaa kyllä aika niinku aika even Steven. Onski? Olvi. Ei helvetti! Näettekö mikä tuli? Ruutanalta näytti. Eikö ollut? Ruutana tai pieni karppi. Ai, hitto. Ois meillä haavimissa? Ei oo haavikala. Hitto, siinä oli ensimmäinen suurkala kuule kiinni. Mä veikkaan, että oli sen vähän reilu kiloinen ruutana, jos näin oikein. Karkuutukset eivät ole toivottuja, mutta ne kuuluvat kalastukseen. Raastavimpina ovat ne, jossa kalan koko ja laji herättävät kysymyksiä vielä vuosienkin jälkeen. Eikö kala? Onkin hyvä kala. Tää hyppää kohti. Jäätävä kala. Tää on oikeesti iso. Ota haavi. Äijä luuli, että se on pohja. Joo, sitä. Onko tää jäätävä pölli? Voiko se olla kuha? Se ei tää haavoittunut yhtään. Jännittää ihan hullu nyt oikeesti. Ai saakeli. Se on varovasti. Älä vedä väkisin. Oikeesti sydätyykin pitää ihan saa. Mitä hittoa? Pelkää, että sä olet liikaa painetta. Tää ihan sairasta. Mä oon ihan varma, että tää oli pohjasta. Pohjasta. Vaan rauhassa. Ai niinku... Tää jännittää ihan törkeä. Tossa ei halua tulla sieltä. Oh, mä oon niinku jännittänyt tyyli ikinä näin paljon kalan kanssa. Ei vittu! Ei! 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 Et oo toissas. Eikö meidän rikkoa paikkaa, mutta ei tossa mitään hyötyä rikkoa. Ei siis. Mä ois pysty sanoa mitä ei se. Se oli ihan saletisti niinku yli femman kuha. Ihan saletisti. Ei ne... Siis toi ei niinku tullut yhtään lähemmäksi venettä. Ei.
Sitten tuo pelkkä väsyttely kesti 3-4 minuuttia tohon asti. Joo, mutta ei se ollut haukea, ei hauleilla yhtään ei ollut, ei missään nimessä ollut. Se ei toivonut mikään muualla kuin kuha. grammana särki. 500 on kyllä ihan älyttömän iso oikeesti. Mulla oli äsken vähän isompi kiinni, mikä tää Poitsekentti ehkä ihan 500 ollut, mutta kyllä se oli varmaan 400. Tää on iso särkeä kanssa, että saa nähdä. Koha ylös. Tää on varmaan lahna. Ei. Niftit vaan ylös. Oppe vaan nyt haavi käteen. On lahna joo. Se on siihen. 2 kiloa ja varmasti, ihan varmasti. Nää ei näyttänyt niin isolta, mutta... Aika iso on. Oh, mä tärisen. Ai. Se ollaan ihan sikalähellä. Ai, mun pulssi oikeesti ei tästä koskaan mun pulssi. Se on iso. Arvatkaa mitä? 10 kerho. 10 suurkala. Oletko nyt kaikki tasoissa? Koskerissa Ollaan. Ai oikeesti siis mä en muista millä. Siis kato. Mä ihan niinku... Kolme kiloa 100 grammaa. Reilusti yli suurkala ja sinne 3 kilo päälle. Ihan elämäni niinku siisteimpiä kaloja, mitä mä ikinä saan. En muista milloin mä olisin ollut näin fiiliksissä uudesta enkkakalasta mitä tän kanssa. Että antoi kyllä kovat fiilikset. Nosta vähän ylöspäin kala. Kymppikerho. Vapaa-ajankalastaja.fi. Välilehdistä suurkalat. Suurkalailmoituksia voi tehdä sähköisesti. Ja aluksi merkata ihan omat perusyhteystiedot. Ja lajilistasta löytyy kaikki mistä löytyy nämä suurkalat. Sieltä lahna. Menetelmä oli pohjaonki. Saamani kala on vapautettu kyllä. Sitten tarvii aina saaliskuvan ja sieltä kamerasta ollaan otettu lahnasta nätti kuva ja kalastajasta. Painogrammoina 3100. Pituutta me ei otettu tosta kalasta, kun haluttiin vapauttaa sen verran nopeasti. Joten pituuksia en laita, koska paino riittää suurkaluylitykseen. Pyyntipäivä tämä päivä, pyyntiaika. Varmaan tuli 1 yöllä varmaan aika lailla. Pyyntipaikka Espoo. Ja jos haluaa tarkempiin sit kertoa paikkaa tai syöteistä tai välineistä, niin tähän voi sit todella tarkat tiedot laittaa, mutta ne ei ole pakollisia. Punnituspaikka ja aika Espoo 17.6.2020. Berkelin puntarilla ja tarkkuus on 10 gramman tarkkuus. Todistaja 1, Pauli Varsila. Todistaja 2,
Olavi Kujanen. Punnituksen todisti myöskin yllätys samat veijarit. Ja vakuutan tiedot paikkaansa pitäviksi. Kala on nyt lähetetty SVK:n suurkalarekisteriin. Ja sen sitten aamulla kun sieltä käydään hyväksymässä, niin meikä pääsee samalla Hall of Fame 10 kerho eli 10. suurkala. Suurkala-ilmoituksissa pitää tietenkin olla tiedot kalan painosta tai osalla kaloista pituudesta. Jos kalan aikoo vapauttaa, se pitää punnita pussissa tai haavissa tai jossain muussa vastaavassa, että kala ei vahingoitu. Missään nimessä kalaa ei saa laittaa roikkumaan puntarikoukusta. Käsittely pitää olla mahdollisimman nopeata, mutta kumminkin tarkkaa, että saadaan oikeat lukemat ja hyvä kuva talteen. Sen jälkeen kun dokumentointi on valmis, niin kala vapautetaan mahdollisimman nopeasti. Näin meillä on jatkossakin suurkaloja vesistöissä. Itse asiassa tällä hetkellä me ollaan urpoilla saatu 17 erilaista suurkalaa. Ja tää turpa, mitä me tultiin nyt hakemaan, voisi olla se 18. Ja tosiaan sen suurkalan raja on 300 grammaa, joka on aika paljon. Suomen ennätys taitaa jopa olla yli 3 kiloa. Sanoisin, että olennaisinta on suurturvan kalastuksesta, mistä paikasta sä haet sitä. Pienissä joissa on paljon turpaa, mutta sen takia kun siellä on vähemmän ravintoa, niin se voi kasvaa selkeästi hitaammin. Ne voi olla aika vanhoja ja silti jäädä siihen kilon kokoluokkaan. Ja se voi olla todella vaikea saada suurkalakokoinen turpa jostain pienestä joesta tai jostain purostakin. Ja nyt me ollaan selkeästi valittu isompi jokikohde sitä varten, että täällä tiedetään olevan isoa turpaa. Eli se suurturvan saavuttaminen voisi olla helpompaa, kun on vähän isompi kohdepaikka. Ja turvalle riginä, nyt me kolastaa virtaavasta vedestä, niin tämmönen, mikä tapainon nimi muuten se on? Mä en oikein tiedä siis. Tietääks te jo? Putkipaino, en mä tiedä, mutta putkipaino. Virtaavaan veteen sopiva, että tää ei mene niin helposti kivenkoloihin jumiin. Ja me ollaan nyt rikottu tosiaan makkaranpalonen tohon pääsiimaan kiinni. Tämmönen 20 sentin tapsi. Ja sitten näin vielä karpinkalastuksesta otettu heerikoukku käyttöön. Eli heerikattu koukku tarkoittaa sitä, että syötti ei tule koukkuun itsessään, vaan tuon koukun taakse tommosella heerikillä, jolloin syötti on tosi mehukkaasti näkyvillä sille kalalle, mutta koukku myös tosiaan vapaana ihan kokonaan, että kala kun nappaa, niin nätisti jää usein sinne ylähuuleen sitten kiinni. Kello on 10 nyt, me tultiin tänne vähän nyt jopa ajoissa. Ja turpahan on yöaktiivinen kala. Tässä on nyt mahdollisuus saada ennen kuin tulee pimeä vielä jotain, mutta todennäköisesti saadaan vasta sitten ihan pimeässä noin mahdolliset kalat. Ja meillä menee varmaan aika myöhään tänään, kun yritetään saada visu ylös. Suurkalakilpailun vapautussarjassa lohikalojen osalta on käytössä pituus, jolloin minimoidaan kalojen käsittelyä. Kala voidaan mitata siinä vedessä, kun se on haavissa. Ei tarvitse nostaa ollenkaan kalaa ylös. Olisiko tää jo tässä? 4 tuntia istuttu, ei mitään. Ei yhtään mitään. Vähän helissä. Kai se vaan täytyy raapia, kun ollaan tänne asti tultu. Joo. Katsotaan nyt. Hiljasta ollut. Ei tärpi. Yksi toinen. Ihan superhiljasta. Ei uskon, että näin vaikeet. Jep.
Vähän viileä tulee. Sen semmoista. Onko se kerran uudelleen heitto ja sit se on? Olisiko riikästäykset vielä? Joo, tehdään niin. Pakko se on jotain tehdä. Mun puolestakin voidaan oikeesti lähteä nyt. Ollaan nyt jonkun aikaa vielä. Heitetään kerran uudestaan, ollaan jonkun aikaa. No. Eikö sit olla? No. Ei katkaista selkärankaa vielä. Sitä on kyllä tänne koeteltu. Miltä tuntuu? Ihan hyvä. Hyvä. Aika hyvin vedetty vastaan, niin pakko olla hyvä. Kuha. Tuo on iso. Onko? Onkohan kuha oikein? Näytti vähän kuhaa. Toivottavasti ei oo. Enkkakala sekin olisi. Ja on se. On kuha. Ei oo. Oli kuha. Ei ole, ei varmasti ollut. Niin leveä kylki. Eikö toi ole kuha? Ei helvetissä. Tossa on... Kun pystyy selkeästi haavattua vielä, niin on se turpa. Se on iso. Oi juma. Se on iso. Huh. Se on turpa vai? Ei helvetti. Onko se säyne? Turpa, on se turpa. Vitsi, se ihan on iso. järkyttävän iso. Helvetti. Siis mitä ihmettä? Siis toi voi olla Suomen ennätys. Saatanan iso. Ihan törkeen iso. Katso, sit toi mun ensimmäinen turpa. Siis, mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Joo, tuli vielä BKK-koukku. Toi on yksi hienompi kala. No, katso sitä pystyy. Nyt on kuonut. On se 60 senttiä. Mutta mikä kala? 18 suurkala ja melkein Suomen ennätyskala. 3,22. Kelatkaa, tää on mun ensimmäinen turpa. Ensimmäinen. Se mulle siunataan tämmönen kala, niin huh. Sitten ihan tajuton fiilis. Ääni värisee, kädet tärisee ja... Siis, onneksi alkoi ihan... Kiitos. Aivan käsittämätön. Aivan mauton kala. Siis mulla on paljon kalastettu yhdessä. Ja oikeesti tämmöisistä hetkistä on, näistä on niinku... Mä en muista milloin viimeksi on tämmönen fiilis, että niinku... menee ihan tiedot, niinku, ei osaa käsittää niinku sitä kalan siis niinku... muuttuu ihan pikkupojaksi. Tän takia mitä tätä tehdään. Tää on niinku kalastuksessa, tää on niinku se, tää on sitä mageinta puolta, että... Siis niinku... Tuo oli ihan absurdi. Siis... Aivan absurdi. Siis me ei oikeesti voitu uskoa, että se on niinku edes turpa. Toi niinku... Tossa ei ole vaan mitään järkeä, kun ton kokoisessa kalassa. Se on siis ihan tajuttu. No arva mitä? Me jäädään varmaan vielä hetkeksi aikaa. Me ollaan joutu puoli tuntia yliaikaa. Mä suostuttelin kundit jäämään tänne vielä vähäksi aikaa tossa joku aika sitten. Alkoi usko loppua. Sanoin, että ollaan vielä 15 minuuttia. Tehtiin riikästit ja... Se kannattaa. Kuunneltiin vähän Leevi and the Leavingsia. Hölmöiltiin laiturit ja... Bam! Vika on pois. Jumalauta. Käsittämätöntä. Kasvoilla on leveä hymy ja silmät loistavat. Pitkään haaveiltu kala on nyt siinä. Tavoite on toteutunut ja olo on onnellisen tyhjä. Kuka vain meistä voi olla tämä hymyilevä saamamies, sillä koko suomalainen lajikirjo ja niiden suuret yksilöt odottavat onkiaansa. Paikkoja on kaikkialla. Ei se helppoa ole,
Mutta etsimisessä ja löytämisessä on koko harrastuksen kauneus. Kun kipinä lopulta syttyy, sen sammuttaminen on hankalaa. Maantiede on muuttunut. Kartan sinisestä on tullut salaperäinen mahdollisuus. Kalan maatessa haavin pohjalla uusi tarina on jo valmis kerrottavaksi. Se on tarina ajasta ja yrityksestä, epäonnistumisesta ja luottamuksesta. Ja lopulta se on kertomus yhdestä ainoasta kalasta, joka pelkällä olemisellaan kiehtoi ja haastoi koko kalaporukan. Kun kala lopulta liukuu hitaasti takaisin elementtiinsä, tarina saa ansaitsemansa päätöksen. Kalastus jatkuu ja kalat kasvavat yhä. Suurkalasta on tullut legenda.